Tällä tutoriaalilla käydään läpi, kuinka sä saat hankittua sen Divi-teeman sun WordPress-sivuille. Suora linkki tänne Divin ostamiseen löytyy tuosta videon alla olevasta kuvauksesta. Osoitteessa elegantthemes.com löydät virallisen kauppapaikan, mistä sen Divin voit hankkia. Eli mennään tuosta ylhäältä Divi, sitten Divi Theme. Täältä sä näet, että sä voit kokeilla 30 päivää tätä teemaa. Jos et ole tyytyväinen, niin he lupaa palauttaa rahat. Mutta jatketaan tuosta Join Today-kohdasta. Täällä löytyy taas lisää tietoa siitä Divistä, ja se mitä me nyt tarvitaan on tämä pelkkä Divi. Divi Pro sisältää sitten kaikkia muitakin, Divi AI, Divi Cloud, Divi VIP. Me ei tarvita nyt niitä, vaan pelkkä tämä Divi-teema. Kannattaa huomioida, että Divi vuosittain maksettuna maksaa $89. Jos aiot pitää sun kotisivuja yli 3 vuotta, niin silloin mä suosittelen tätä Lifetime-lisenssiä, koska se tulee sitten halvemmaksi. Painetaan Sign Up Today-kohdasta. Täällä tulee näitä lisäosia ja muuta, mitä tähän Diviin voi hankkia, mutta me tarvitaan nyt vaan toi Divi-teema. Täytä tänne kaikki nämä tiedot. Valitset kuinka maksat ja sitten lopuksi painat Complete Registration. Sitten me saadaan se Divi käyttöön siten, että painetaan Account, kirjoitetaan ne tiedot, mitä siinä äsken rekisteröitymisvaiheessa täytettiin. Siinä oli käyttäjätunnus ja salasana. Täytetään ne ja päästään kirjautumaan sinne meidän asiakastilille. Tältä Account-kohdasta me löydetään Product Download. Ja täältä me nähdään, että meillä on Divi-teema sekä tämä Divi Builder plugin. Tämä Divi Builder plugin sisältyy tähän Divi-teemaan, niin silloin painetaan Download the Divi Theme. Se ilmestyy sinne sun tietokoneen ladattuihin tiedostoihin. Seuraavalla tutoriaalilla käydään läpi, kuinka se Divi-teema ladataan sinne sun WordPress-sivustolle. Kaikki tarpeelliset linkit, mitä sä tarvitset tämän tutoriaalin tekemiseen, löytyy tuosta videon alapuolelta kuvauksesta. Kiitos kun katselit tämän videon. Palataan seuraavalla tutoriaalilla. Moro!